niin, täällä taas mennään. Teerijahti niin sanotusti. Tällä kertaa hankikantaa niin hyvin, että kokeiltiin ihan ilman tumppuja. Jos vaikka olisi vähän ketterämpi oikko tuolta Pusikon läpi. Nyt meillä on tunnin matka Passiin ja aurinko on tuolta jo, tai no ei ole aurinko nousemassa vielä tuntiinkaan, mutta sarastaa ihan vähän tuolta taivaanrannassa. Pakkasta 10 astetta. Rapsakka kei. No niin, asemissa ollaan ja otettiin vähän raukeampi paikka kuin viimeksi. Paikka on niinku tossa. Ja tossa muutaman 10 metrin päässä on se paikka, missä ne oli viimeksi. Nyt toivotaan sitten, että A, ne tulee ja B, se niitä täystä ja ei meitä älyä tästä. Nyt tää vaatii meiltä erittäin suurta varovaisuutta, mutta hei, pidetään peukkuja ja kaiken maailman merkkejä ja ristejä ja toivotaan, että nyt onnais. Aurinko nopea nousemaan tuolta. Tuolta suunnasta ihan justiinsa ja tai itse asiassa ei. Mitäs tää kello nyt on? Ootas. Okei. Kello on nyt 6:15. Ja aurinko nousee vasta joskus 7:25, eli tässä on vielä aikaa. Hämärä alkaa niinku näiden mittausten mukaan ja virallisten tietojen mukaan tossa 10 minuutin päästä. Vaikka täällä on kyllä meidän mielestä kyllä jo varsin valosaakin, mutta tosiaan auringon nousuun on aikaa vielä reilusti ja jos ne teeret noudattaa samaa rutiinia kuin viimeksi, niin nehän tulee heti sen auringon nousun jälkeen, eli meillä on tässä vielä hyvää aikaa ihmetellä. Pakkasta on 10 astetta, eli on varsin kylmä, mutta odotettavissa on taas aika nättejä maisemia ja hienoja kuvia. Jos ei teeriä löydetä, niin uskoisin, että saadaan ihan hyviä maisemakuvia ainakin. Tästä se lähtee. Katsotaan minkälainen päivä tästä tulee. Pitäkää peukkuja.
Minkähän eläimen jälkiä nämä mahtaisi olla? No, Poitsuselle käynyt vähän tetsaamassa. Pojalle tuli kauhea kylmä tossa. Just kun Teeret aloitti ton soitimen, niin hienosti kyllä tetsas hiljaa ryömien kymmeniä metrejä tonne metanlaitaan ja lähti sitten hiipien sinne pois vähän lämmittelemään ja Teeret ei huomannut mitään. Mut joo, eka kertaa kokeilin tätä Teeren kutsua ja toimihan se. Et selkeästi yltyi meininki, kun läksin itekin virittelemään omaa soidinta ja nyt oltiin huomattavasti lähempänä kuin viime kerralla, eli hieman paremmat paikat saatiin ja aika pitkään kesti tuossa toi touhu, eli aurinko on nyt jo aika korkealla. Missähän liet tuolla jossain. Ja kyllä tässä varmaan toista tuntia reilusti kesti toi peli. Välillä pitivät semmoista taukoa ja söivät ja huilesivat ja sitten aloittivat taas uudestaan. Ja kuitenkin samalla lailla kuin viimeiskin, että kun oli saanut aikansa pelattua, niin sitten ne otti ja lähti tonne metikön suuntaan. Ja me päästään nyt sitten itse syömään ja lämmittelemään. En hirveästi päässyt itse kuvaamaan, koska oltiin niin paljon lähempänä kuin viimeksi ja toi aurinko nousi tuolta aika lailla vastaan, niin pelkäsin, että tästä minun kännykästä heijastelee toi auringonvalo niin paljon, että ne säikähtää ja lähtee pois, niin päätin sitten olla kuvaamatta ja jätin sitten kuvaamiset tuolle vaimolle ja tuolle paremmalle kameralle. Mut joo, me otetaan vähän aikaa vielä maisemakuvia tässä ja sitten lähdetään tietenkin minkäs muualle kuin syömään. Saanko esitellä Teerien olohuoneen? Ei huonompi mesta. Aika nättiä vai mitä? On varmaan tän kevään viimeisiä tämmösiä kunnon pakkasaamuja. Mut joo, suksia eikä lumikenkiä täällä tarvita, että hanki kantaa täällä voisi vaikka fillaroida. Mulla on ihan hirveä nälkä, pitää lähteä vissiin houkuttelemaan noin syömään kohta.